عندك غام سي فارو. شيء خاص. اها. Heikko jätkä talossa. Peru. Pommi peillä, pommi peillä. Ainakin kaksi talossa. Joo, se avio on midissä vielä. Pommi oli B-talo. Kolisi. Joo, ne tulee. Oo. Hyvä. Rauho. Auto. Nice. 2-3v1. Hyvä natsia. Peräänty talo. Syvemmille acein paikka. Smoke! Pitäisikö koittaa? Oh! Oh! Ammu sitä pahvin läpi takaa. No niin, nyt on kyllä. Nyt. Makki.